Joni tässä, moro. Eli käydään lyhyesti läpi tämä meidän ilmaista voimiesohjelmaa. Miksi tämä on tehnyt tämmöinen ilmaisen ohjelman, niin lähtökohtaisesti mun tavoitehan, mistä on puhunut ennenkin, niin kasvattaa ylipäätään niin voimieslajien suosiota tai tunnettavuutta niin Suomessa. Ja mä näen, että tämä on yksi asia, yksi osa-alue, missä mä voin sitä parantaa, on antaa treeniohjelma, joka on maksuton, jolla ihmiset pääsee aloittamaan tämän harrastuksen, koska monet kumminkin haluaisi aloittaa, mutta ne ei ole välttämättä tiedä oikein, että mistä ne aloittaa, niin tässä on yksi runko, mikä varmasti on erittäin hyvä aloituslähtökohta. Kumminkin voimaislaihin tarvitaan sitä perusvoimaa, mutta se tarvitaan myös sitä lajiteknistä osaamista ja sitä nopeutta, räjähtävyyttä ja kestävyyttä. Tämä on lyhyesti perusteltu myös tässä ohjelmassa, miksi näitä tarvitaan, näitä kyseisiä piirteitä. Ja mä oon pyrkinyt ne sijoittamaan tähän ohjelmaan, että niitä kaikkia osa-alueita tässä niin tietyllä tapaa päästäisiin harjoittelemaan. Kyseessä on 8 viikon ohjelma, eli käytännössä se koostuu 2-4 viikon jaksosta. Sitten, että edetään niin painoissa koja ylöspäin tarkoitusetekkoja niin nousujohteisesti ja sitten niin 4. viikko on aina kevennys. No, se on tällä ohjelmassa hyvin yksinkertaisesti, hypätään siihen ohjelmaan nyt. Eli siinä ottaa tosiaan, ideana on kasvattaa perusvoimaa lihasmassaa, sitten lisäksi näpäyttää räjähtävyyttä, kestävyyttä ja lajiteknistä osaamista. Eli ne on niin teitä piirteitä, mitä mä näen itse henkilökohtaisesti, mitä voimamiehenä tarvitaan. Se on 4 treeniä viikkoon. Treenejä on siten, että maanantai, tiistai, torstai on perusvoimaa ja hakemista niin isoihin perusliikkeisiin, kyykky, punnerus, maastaveto ja sen lisäksi muita apuliikkeitä tehdään myös, kuten selkälihaksia, ojentajia ynnä muita. Lauantaina on sitten niin lajitreenipäivä, jossa tehdään lajiharjoittelua ja ne lajitkin vaihtelee tässä treeniohjelman edetessä. Ja tämä on ehkä semmoiselle aloittelijoille keskivaiheen harjoittelijalle ennen kaikkea tämä ohjelma tehdä. Eli tämä on hyvin yksinkertaisesti esitetty. Viikko 1 etenee tämä homma eteenpäin. Niin kuin näkyy, siinä tehdään isoja perusliikkeitä ja sen jälkeen myös apuliikkeitä. Otevoimaa totta kai myös reinataan, mutta sitten on myös räjähtävyyttä, kuten boksihyppyjä ja sprinttejä. Ja sitten myös semmoista peruskunnon kohottamista, eli tällaista tasasykkeistä lenkkiä myös. Miksi lauantaina on ainoastaan lajitreenipäivä? Niin periaatteessa sen takia, koska osa varmasti joutuu jonkun verran ehkä vaihtamaan salia tai käymään pitemmän matkan tietyllä salilla, että pääsee reenaamaan, niin on pyritty sijoittamaan nämä harjoitteet yhdelle päivälle, että on onnistuisi näiden tekeminen, jos sun omalta vakisalilta niin sanotusti ei löydy näitä kaikkia lajiominaisuuksia tai lajivälineitä, millä treenata. Jos sä joudut vaikka käymään, niin kerran viikossa ja nimenomaan lauantai-päivänä on vielä laitettu lajitreeni, niin olisi mahdollista käydä sitten reenaamassa, vai jos joutuu vaikka vähän matkaa ajamaan autolla toihin treenipaikkaan tai vaikka kimpassa käyttö jossakin reenaamassa, niin se on niinku siinä mielessä. Ja onhan nuo hauskoja päiviä, tämmöiset lajitreenipäivät, kun ne on vähän semmoisia pitempiä, vaatii vähän enemmän aikaa ja niin se on hauskaa varsinkin porukalla tehdä, niin sekin on miettinyt, että se on varsinkin aloittelijoille semmoinen mukava niinku päivä niin sanotusti. Ja sitten taas ne lajitreenit, jos ne olisi viikolla, niin ne saattaisi sitten viedä noista perusisoista liikkeestä vähän voimia pois, jos nekin on vielä vähän tietyllä tapaa hakusessa tässä. Mutta ohjelma etenee hyvin yksinkertaisesti viikko viikolta eteenpäin. Mä pyrin tästä tekemään semmoisen, että se on mahdollisimman yksinkertaisesti se kaikki esitetty ja kerrottu, että mitä tehdään, milloin tehdään. Sitten ohjelman lopuksi vielä on lyhyesti kerrottu, minkälaisia lajitreenejä, lajeja on olemassa ja sitten vielä vähän tuosta tämmöisestä GPPstä, eli General Physical Preparationista on kerrottu lyhyesti, mitä liikkeitä on siinä olemassa. Mutta se on kaikessa pähkinänkuoressa lyhykäyssään tuo ohjelma on tuossa. Niin ota ihmeessä se ohjelma, tutustu siihen, ota käyttöön. Mä vastaan kaikki kysymyksiä, mitä tulee liittyen ohjelmiin. Rohkeasti vaan viestiä tulemaan somen kautta tai somen kautta parhain tavoittaa, niin ei siinä mitään. Hyvä. Näillä sanoilla.